Moi! Mun nimi on Lotta Ahtinen ja mulla on sulle yksi kysymys. Ootko sä yrittänyt tehdä elämäntapamuutosta, mutta ensimmäisten viikkojen, kuukausien jälkeen niin se muutos on sitten lopahtanut ja sä et oikeastaan onnistunut lopulta siinä pysyvän muutoksen tekemisessä? Kuulostaako tää sulle tutulta? Ei hätää, se on tosi yleistä ja personal trainerina kun työskentelen, niin noin 80% mun asiakkaista sanoo, että mä tiedän mitä pitäisi tehdä, mutta mä en saa aikaiseksi. Ja mä halusinkin lähteä vähän taklaamaan nyt tätä ongelmaa valmentajana. Ja mä kehittelin tämmöisen työkalun siihen, että miten lähdetään tekemään sitä muutosta fiksusti niin, että otetaan pieniä askelia, mutta tehdäänkin se muutos kestävästi. Tämän työkalun avulla on tarkoitus pikkasen miettiä syitä sille, että miksi sä oikeasti teet sen muutoksen, mikä siinä muutoksessa on sulle tärkeää, mikä se sun tavoite voisi olla ja ennen kaikkea, että mitkä on ne selkeät toimintatavoitteet, stepit, miten sä pääset sinne sun haluamaasi muutokseen. Pikkasen myös katsotaan sitä, että jos tulee vastaan jotain esteitä, että miten ne sitten ylitetään. Eli jos tämä kuulostaa tutulta ja tämä voisi olla sulle hyvä juttu, niin kurkkaa tämä muutostarttivalmennus. Tarkoitus on se, että lyhyesti, ytimekkäästi käydään se homma läpi. Sulla on kohta edessä selkeä suunnitelma sille, että miten sä pääset sinne sun hyvinvoinnin tavoitteeseen. Halusit sä sit parantaa ruokavaliota, kehittää sitä sun liikuntaa, saada sinne rutiinia, stressin hallintaa, unen parantaminen, mikä ikinä on se sun juttu, niin kurkkaa tosta alta lisää ja katso, että voisiko tää auttaa sua pääsemään sinne sun tavoitteeseen.